Pukille soitettiin äsken, että miksi pukki on kännissä. Pukki voi vastata tähän rehellisesti ja sanoa, että pukki on nähnyt maailmaa ja pukki on nähnyt maailman sodat ja Amerikan sisällissodat ja jatkosodat ja talvisodat ja Vietnamin sodat ja Korean sodat pukki on nähnyt. Pukki on nähnyt paljon kuolemaa elämänsä aikana ja pukki on päättänyt vähän ryypätä, että pukki unohtaisi nuo kaikki hirveät kokemukset. Mä luulen, että te lapsukaiset olette vielä niin pieniä, että ette ole kuullutkaan näistä sodista, mutta pukki päätti nyt kertoa teille kuitenkin, jos te joskus kuuntelette pukkia vielä, kun pukki on jo haudassa ja kuuntelette tätä, kun mä höpisen, niin kyllä te sitten arvostatte pukkia, kun pukki on sotinut niissä sodissa. Pukki on hyvä mies, pukki ei ole ollenkaan paha, pukki on taistellut maansa puolesta. Ja numero on siis 070080880 ja siihen numeroon voi pukille sitten soittaa ja katsotaan nyt kuinka pukki ehtii täällä vastata näihin, kun aika kiire ollut pukilla tässä pari päivää jo. Katso, kun tässä joulu lähestyy. Joo. Pukki on vähän kännissä. Pukki on vanha setä. Pukki on nauttinut juomaa vähän ja kiittele viimeisestä. Pukki on Meillä on täällä tämä ES Jonne täällä tänään ja hän halusi laulaa meille laulun. Pukki tykkää mukavista joululauluista. No niin, anna mennä. Mä kävelin ostoskeskuksessa ja siellä näin energii. Mä otin tölkin ja menin kassalle. Ja se kassatäti kysyi, että onks mulla paperit. Ja mä sanoin, että no voi perhana, ettei. No en mä jaksa enää laulaa, koska pippeli saako minä. Täällä syö mun mikrofonia, vitu ES Jonne, vittu. Hei vartijat, viekää tää pois tää sekoo. Tää sekoo tää tyyppi täällä. Heippa, molo tää.